Gemini, miten muistit, että oli ihan perse? Mitä? Tää Gemini on ihan perse. Mun tämmönen muistikoe. Joo, tää on ihan perse! Ei, pylly. Noi bumpas mut ihan vitusti. Jep. Pala ei sovi vittu mihinkään. Ei voi olla tommos mestaa, mihin toi pala menis. Yeah. Oh, mitä tää spini on? Oh, fukke, pekke, pikke, pukke, makke. Joo. Tarve alkaa olla suuri. Jos tää on niinku tää eka jo, niin mä sanon, sä sitten voitetaan nää seuraavat. Oot hyvin matalat. Voi vittu. Oh. Ei bumpii. No itse asiassa. No next. Ties tällanen vittu persemuna. Mikä vittu tää nyt on? Toi oli niin vittu korkea toi muna, et se vittu. Tappaa sut. Suoraan. Killer muna. Mä luulin, että siinä mulla ei ollut mitään niinku tilaa tehdä mitään. Mitä vittu tois virastaa palaan mun eteen ja mä kuolin. Mitä vittu, eikö sit kyllä ajattelin mun olevan? Tapa vaan itses nopeen, niin me päästään uusiksi. Jep, paina vaan space. Me ei saa tees ekaa lahkoa. Tää Gemini on ihan vitun perse. Vittu. Mennäänkö se tää normi tetramidio? Ei. Me saatte sekspaa tästä. Me saatte sekspaa. Uudestaan? Joo. Nyt yrittää oikeastaan. Tää Gemini on ihan vituu perse. Vedetään stiltin. Toi näkee se eka pala. Me ei saa nähdä me eka pala. Se on sama pala. Mitä vittua mä teen? Älkää kattoko tän. Tää just alko. Mä tiedän. Mä sanoinkin, että älkää kattoko tänne. Maailman biisi, vittu. Mitä vittua? Hei, mä sain ihan hyvät palaset. Joo, mäkin sain tässä äsken hyvä pala. No voi vittu, nyt se spinas tää päin. No voi ei vittu. Tuo tekee tänne tommosen maailman syvimmän kolon, vittu. Tässä on vitusti maailman jotain. Vitusti saatana world recordeja tässä vitu pelissä. Mutta sit periaatteessa eihän ne oo vastakaan sinne universumin, kun tää on tällanen vitu. Mä vittu säselin. Se mun jutus oli sen täytä järkeä. Höpö. Ai vittu selkä, ai. Mitä nää palat oikeesti on? Mun on miinakenttä tuli taas tänne vittu. No next. Pilva liikkuu. Joo, tässäkin tää liikkuu vähän, mutta tää ei liiku silleen vitu silleen niinku, se jörttaa silleen. En mä tiedä miten se selitetään, mut silleen. Mitä? Squirttaa. Joo, just silleen, että tää squirttaa yhtään. Mä tiedän, olkaa hiljaa. Maailman biisi vittu tuli taas. Ei, mulla kattokaa mikä vittu fang perse tää on. Mulla on just tulos vittu pitkä perse, mut sit se tuhos sen tolleen vittu olemaan maailman pisin perse. No me saadaan ihan just kaksi riviä ehkä. Me saadaan. Mä saan yhden rivin. Ok, hyvä, kiitos. Mä just vaikutin holdista mun paska. Se ei tuu mitään tämmöset kun droppimosa ees tähän. Okei, mitä vittua?
mä vitu hiljainen lakka. Tuolla vitunispikki, tuolla vitunisoi kuilui. Mitä vittua täällä on tapahtunut? Mä en tiedä! Mä ees pääse tonne enää. Vittu persee! Nopee! Sori. No niin, mä kuilut on jotenkuten korjattu. Au fuck. Mulla on pitkä. Aivan varmaan yhdessä. Saat jo 16. Oi vittu, joku kusi tohon vittu perseeseen ja... Oi vittu! Mulla on tää vitu paska kusi pillu tää. Ei oo mun... Sä oot taas vittu ruusu vittu double agent siellä vittu hoitelemassa. Anteeks, mä en tiedä mitä tapahtuu. Vittu! Oho, mä kusin kans vähän kertaa. Vitu ruusi, double agent boy. Hei, toi on hyvä. Yeah. Tää vitu pitkä perse meni ihan väärään mestaan. Toinen vitu pitkä kulli. Mä en tiedä. Onks teillä tuu noit vitu kyrpii? Joku jokais lausissa oli jotain vitu outoa, mikä pitää vitu tulkata, vittu saatana. Mona. Jep. Mitä vittua? Lakko on vittu ees puolis välis. Mä oon vittu kuolman kielissä. On ihan ok. Mikä vittu perse? Miks mä koko ajan tulee tää sama paska? Tämmönen kunno kyrpä vittu, vittu! Hei, ei nyt tommosia. Vittu mä kuolen. Rakastu tähän vitun läheisiin. Mitä vittuun sä selität siellä? Sitä katsotte tätä no kaksosta avattaria. No en mä pysty kattoo, mä oon ihan vitu kuoleman perseessä. Ei nyt mitään. Ei voi spinaa just nyt, kun mä oon vittu kyllä droppaamassa. Vittu, ei tällaista persepillua, voi vittu perse, vittu. Mitä sitä tarkoitus selvii, mitä persettä? Kato nyt noit kaksosi tuo. Oh, mitä vittua? Mitä ne oikein tekee? Me ei vitu saa voittaa Jemina, me saatiin yksi lahko tätä vastaan. Vittu. Saatiinko me vittu triple S:t? Okei. Jemina ja...